Tervehdys! Se olisi sitten elokuu kesäkuukausista parhain, aivan kuten kuvasta näkyy. Jotta varmasti menisi perille ilman sovelluksia ja applikaatioita, otetaan vielä kerran oikein hitaasti. Elokuu on kesäkuukausi. Ja varma elokuun merkki on myöskin valtiovarainministeriön budjettiesitys, joka sieltä taas tulla tupsahti raikkaana kuin 6 miljardin euron alijäämä. Ja aina jotain yllätyksiäkin pitää olla, tällä kertaa ylimääräinen lapsilisä, joka tupsahtaa pyytämättä ja yllätyksenä joulukuussa. Rahhoa on. Suomen sinkkupuolue SSP huomauttaa, että niinpä niin, tämähän on se sama hallitus, joka koronan synkimpinä aikoina kehotti kansalaisia viettämään laatuaikaa kotona perheen parissa, juuri silloin kun olisi pitänyt harjoittaa parin muodostusta. Mut joo, rahaa menee. Kuulemma mukaan myös hyvinvointialueiden perustamiseen. Kuka vielä muistaa niitä auvoisia aikoja, kun aluehallinnon perustamisella piti säästää 3 miljardia. Mutta ei täällä kyllä mitään kriisitietoisuutta ole. Onkohan edes kriisiä, kun samaan aikaan kun meitä kehotetaan säästämään energiaa, niin kaiken maailman venäläiset ajelevat huvikseen ympyrää pitkin Keski-Suomen metsiä. No, Yhdysvallat meni sitten ja hyväksyi Suomen ja samalla myös Ruotsin NATO-jäsenyyden. Senaatissa äänestys meni murskaluvuin 95-1. Tuo ainut vastarannan kiiski oli Missourin senaattori Josh Hawley, joka ei haluaisi, että NATO puolustaa Suomea tai Ruotsia tiukan paikan tulle, mutta ei hätää, Josh. Tasapuolisuuden nimessä myöskään Korkki TV ei aio puolustaa Missouria. Ja sitten mätäkuun uutisia. EU:n komissio haluaa, että Suomi vaihtaa raideleveytensä kapeampaan niin sanottuun eurooppalaiseen raideleveyteen. Ja mikä siinä, jos kerran Kreikka, Espanja ja Italia haluavat tuon remontin maksaa. Rahaa on ilmeisesti. Ja samalla tietysti voi vaihtaa hiukan kiskojen paikkaakin, nimittäin vieläkin kummastuttaa, miksi ihmeessä oikorata Helsingistä Kotkaan on pitänyt vetää Lahden ja Kouvolan kautta. No joo, palataan siihen elokuuhun ja kesäkuukauteen. Muistatte varmaan tuon vanhan Ryan Highlandin hitin Sealed with a Kiss. Siinähän lauletaan, että though we gotta say goodbye for the summer. Eli kun meidän pitää nyt kesäksi erota, niin sitten kesän jälkeen nähdään. No suomalaista logiikkaa on tietysti se, että suomalaisessa versiossa lauletaan, että nyt kun kesä mennyt on, syksy saapuu meidätkin erottaen. Mutta vielä on kesää jäljellä.